mikä harmittaa? Mä näen, että sua harmittaa, mutta nyt pitää rauhoittua. No kun toi torni kaatui ja sit se meni rikki ja sit. Haluaisitko kertoa, miltä susta nyt tuntuu? Oletko surullinen? Pettynyt? Suututtaako? Sua suututtaa. Se on ihan okei. Sen tornin voi koota uudestaan. Mä voin auttaa sua siinä. Joo. Kaikki hyvin.